Oi, oi. Tää on kaikille naisille, jonka mä oon särkänyt sydämeni. Ei, Harri. Me miehet ollaan aina särjetty sydämeni. Vai täällä tommoista vierta? Ei toi saavuttaa kyllä kaikkien ja melkein kaikki. Onpa kovea pöydä. Siis siellä tällä kertaa. Tämmönen perus. Perus vähän isompi, jollain. Pasin bileet. Kiitos monitoriakin hyvin, kun vaan kyttäis kiinni, niin toimii. Pasin bileet toimii aina. Ja sit tuolla on ja sit on tuollakin elementtiä ja tuolla on elementtiä ja ei mitään. Jaakko. Valmiin, pitää olla valmiin. Tänään. Anteeksi. Tänään pitää olla valmiin. Mikä? Muista pyyhkiä Sormus pystyy parempaan.
Vittu kun värkkyy.